Tervetuloa tulemasta vaan. Eipä siinä mun heilumisella kovin suurta Ghost Townista. Joo. Niin se kuitenkin sanoo se tehtävä, että se on niinku yksikössä. Niin. Se voisi olla just tämä. Oho. No, tipuin vähän alas. Ah. Tänne sataa zombeja tänne alas. Joo, ne jotenkin kaikki. Mä vähän... Ah, täällä oli tää tubi. Mä niin, mä vähän mätkin täällä ylläällä, niin tuota... Yllättäen... Kaikki tipahti. Eivät ainakaan halunneet sinne jäädä. Ei. En mä tosin tiedä, että oliko se vapaaehtoista niitten osalta. Niin, se on kyllä totta. Kuka huutelee ja mistä huutelee? Läheltä huutelee. Täällä on yks tuugi. Ei, kun täällä huutelee joku normijantteri mulle tässä lähellä. Mä tuol. Okei. Okay. Ah, workbench. Korjataanpas vähän se. Pärjäät sä? Juu. Ooh yeah! Strong big baseball bat. Champagnea. Oho. Mistä sinä ilmestyit? Täällä olisi lokpi kattava. Pitäisikö kahtoa? Oho! What the hell happened? Jaha, Dead Island has stopped working. Oho! Oho! No se on uutta. That's a new one. Mikähän kohta siinä olit se tommosen trikkas? En tiiä. Justi sen löin tyyppiä päähän. Löinköhän mä sitä vähän liian kovaa. Löit niin kovaa, että koko peli kaatu. Niin. Se on aika kovaa. Damaging Heavy Hammer. 422-437. Paljon sulla on arvoa? 825. Ota kyytiin, jos mahtuu. Mun mielestä mulla oli joku hyvä... ...modi, niin kuin Heavy Hammeria varten. Samaten kuin mulla oli... ...pesismailaa varten. Toivottavasti... Jotakin tallentu. Niin. Mua kevyesti huolettaa, kun mä just sen löysin oikein kivan pesismailan sieltä. Kyllä hullu hauska, kun tätä porukkaa spavnaa tänne ihan tyhjistä. Hello. Onko sulla rojua? Ei se varmaan kyllä tallentunut. Nope. Myöskin sun se sun antama Pick of Destiny hävis. Sepä ei turhaan tallentele. No ei tunnu tallenteleva. Toisaalta eipä sen tarviikkaan, jos se toimii peli. Niin, jos. There's the problem. There lies the problem. Puhelin. Hmm. Tässä on tie. Tänähän pääsee ihan ajamallakin. Junglevillake. Hetkinen, eihän tää nyt varmaan oo silloin oikea paikka. In the ghost town. Tää on junglevillake.
No siinä etsitään sitten Ghost Town seuraavaksi, kunhan tota... Täällä on tugi ja täällä on lockpickattava tommonen... Näin sinne keskellä, en mä jaksa tulla sinne. Mä oon täällä keskellä, ei mitään jo. Up, up! Ja kohta on montun pohjalla. That blew up good! Ai. Siellä oli zombeloki. Wow, wow ja wow. On myös kotukola, 1, 2, 3. Tietenkään tolla sitten ei ollut mitään mielenkiintoista. Ai niin, tää on tässä ihan tien vieressä. Myrkkylampi. Hetkinen, onko tää myrkkylampi noin niinku 45 asteen kulmassa? On. No mä vähän sieltä yllältäkin kahteen, että miten tää on mahdollista. Mutta tässä on tämmönen painovoimaa uhmaava vesiallas. Tää on varmaan parinkymmenen asteen kulmassa tää lampi. Moi! Moi! Et uskalla hypätä sieltä. En uskallakaan. Jos olisin Batman. Mutta kun en ole. Kehtaatko muuten mennä sinne autolle? Se on siellä just toisessa suunnassa. Joo, mä menen. Kun olin näin fiksu ja lähdin tänne hyppimään alas. Ei. Voisin katsoa kartasta, että missä täällä on myös kyljes muualla. Se on varmaan vähän syrjemmässä. Olisikohan tuo Ghost Town? Mennään kahtomaan. Tuohon vois vaikka ollakin Ghost Town. Sitä näitä tietää, mutta on se ainakin selvästi kylä. Onks täällä workbench? Yes. Ai niin, onkohan mulla missä kunnossa nää? No suht hyvässä. Täällä on myös muistaakseni zombeloita. Ha, mä olin nopeammin autolla kuin sinä. Onks meillä muuten auto hajunnut kertaakaan? Ei. Hyvä. Sekin on vissiin kyllä mahdollista. Luin PC Gamerin arvostelun, niin siinä oli just se kuvattu tilanne, missä oli auto hajonnut jonnekin hirveen zombilauman kesken. Kaikki aseet rikki ja muuta vastaavaa. No aika huonosti pelattu. Mm. Se oli tietysti hajottanut sitä arvostelijaa. Ei vaan, sehän oli justiinsa, että ihan awesome. Paskieni jäi henki vielä. Ouu! Aika hyvin ohjaa silleen ilmassa. Tää on vähän tämmönen liitävä tää. Oi. On joo vähän. Ajaisin sinuna, jos tässä on suicideri jossain. Mä oon kohta jumissa, mä luulen. Et viittis koittaa ajaa sillä tavalla, että ei oltas jumissa. Joo, joo. Täällä vai? Mikäs, en mä tiiä. Sinne vie silta. Käydään siellä. Me päästäis nopeammin, kun me mentäis tällä puolella siltaa. Itse asiassa. Mistä tätä pääsee pois? Et mentäis niinku kai tänne suuntaan. Vai? Joo. Oh, no sinne ei tää oikein päästä, koska tää vähän näyttää siltä. Joo. Siinä on vähän kasvillisuutta. Ja vähällä tarkoitan aika paljon. Selema. Mennään sitten tänne päin. Se on niinku tossa oikealla puolella käsittääkseni.
jonkin matkan päässä. Okei. Mennään sitten sinne. Tun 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 tun. Hop. Tässä jumittu. Hukkuu. What's this here? Täällä on jantteri. Mä tää itse asiassa näyttääkin mulle ihan tänne päin. Kai täältä sitten pääsee. Kun pistin oman waypointin. Mm. Porukka hukkuu tuolla. Se näyttää. Okei, isommalla joukolla. No, kaikessa rauhassa. Näin, mä menen auttamaan niitä. Tairing Wakisasi. Tämmösen ohi kävelit. Se tosi nokku 4 saa arvon. Päivää. No. Shut up. Floatteri, varoppas. Menikö sinä 2 kertaa? Taisi mennä. Aha, jos se nyt pääsi iholle. Joo, kuule, hukuu vaan siinä. Hukuu vaan siinä. Eikö mä haluu hukkumaan siinä? Mitäs tää on? Perkule. Wow. Mitä? Loppu stamina kesken. Olis vielä yksi panos haulikos. Ole hyvä. No. Nyt sä saa sinä sitä XP. Sain 10 000 expaa. Se saattoi olla joku saavutuskin. Joo, niin oli. Nimenomaan. Ai. Hauskaa. Toinen. That's jolly lovely. Se ei tää sinusta nyt välittä. Ennenkö jää? Hop. What? Jaa. Suht selvä. Paljon teen damagea näköjään, jos me yhdellä stamina se satsilla saan tuommosen tapettu. Siltä näyttää joo. Mikäs paikka tämä sitten on? Täällä oli se Ghost Towni. Oh jee. Yeah. Ei, floateri. Joku floateri. Mikäli. Et osu. Upp. Et osu. Oi vitsi kuule vielä. Toi jotain myrkkyä. Tuohon ei varmaan kannata mennä paljon chillailemaan. Tai tämäkö? Niin. Mä ei tää mitään myrkkyä ole. Varo! Taakkepäin, taakkepäin, taakkepäin! Mitä taakkepäin? Mä kuolin. Justiinsa sitä. No. Mitä sitä? Oliks se myrkkyä? Ei, mä heitin sinne teobommi. No kun mä katsoin, että eihän sinne nyt kannata mennä, kun se on myrkky. Heitin teopommin, niin jätkä meni välittömästi. Oi, perkele. Ei sen puolella, siltä lähti melkein kaikki energiat vissiin. Tai, niin no en tiedä, oliko se sinä sen katanan kanssa. Tää näköjään tepsii noin ihan hulluna. Ei tää tuki niin tee. Tuki kyllä kestää muutenkin kaikkea. Niin, pääkalloja. Missä se olisi pääkalloja? Uisaitereita on ainakin jossain. Täällä on myös semmonen hullu tyyppi. Täällä oli se hullu tyyppi. Tuolta juoksee joku hirveätä kyyti, se taitaa olla se. Ah joo. Joo, niin. Sehän se. Tuohon tänne. Vai juokset sä sinne ees taas? Varmaankin, jos ei löydä portaita. No tuota, miepä heitä sinne malot. Siinähän se. No, mä heitän tuohon. Voila. Oho! Perkele, tähän syttyy koko maailma tulleen näköjään. Jätkä vetää varmaan tosta ihan hyvät setit expaa. Niin, jos ne kuolis joskus. 600. Ei nyt mitenkään ihmeellisesti kuoli. Ei tai varmaan kuolla kaikki. Tänne päin lähti toi hullu tyyppi juoksemaan. Nyt se löyti portaat. Aa!
Et turhaan lyönyt siihen ennen. No kun multa loppu stamina siihen. Tää ei tullut tosiaan paljon lyötyä.